Moi! Tämän viikon odottakaa sulkematta puhelinta videon kysymyksenä on, miksi juuri kristinusko olisi totta? Maailmassa on monia uskontoja ja monia jumalia ja mikä saa ajattelemaan, että just tämä meidän oma kristinuskomme olisi kaikista näistä uskonnoista se, joka on totta. Kysymys on hyvä ja pohtimisen arvoinen ja sellainen, että aina silloin tällöin siihen muodossa tai toisessa törmää. Mulla on jäänyt muistiin semmoinen tapaus, kun vuosia sitten jalkapallojoukkueen saunaillassa yksi kaveri, keskikentän vasen laituri, kysyi, että eikö niin, että sä oot Antti papin poika ja syntynyt kristittyyn uskovaan perheeseen? Mä sanoin, että joo. Ja sitten hän kysyi, että mutta mitä ajattelit, että jos olisit syntynyt vaikka Tadžikistanissa hartaaseen muslimiperheeseen, jossa isä on imaami, niin olisitko muslimi? Ja mä sanoin, että no kyllä varmaankin joo. Ja sitten hän sanoi, no niin. Ja poistui paikalta. No, minusta tuo mielenkiintoinen ajatusleikki ei kumoa kristinuskon sisältöä ja mahdollisuutta olla ainoa totuus. Mutta hyvinkin osoittaa sen, että ihmisiä mietityttää se, että mikä on meidän suhde muihin uskontoihin. Miksi just kristinusko olisi se totuus? Mun täytyy myöntää, että mä en ole semmoinen suuri apologeetta, eli kristinuskon tämmöinen rationaalinen puolustaja, joka etsii ja löytää ja tutkii ja osaa kertoa, että minkä takia just kristinusko on järkevää ja totta ja toimivaa. Jotkut varmaan osaa vastata tämän päivän kysymykseen filosofisesti ja taitavammin kuin minä, mutta mä luulen, että on kuitenkin jotakin sellaista, jota jokainen kristitty jossakin vaiheessa elämää on joutunut miettimään. Minä myös. Tapoja vastata tähän kysymykseen on monia. Jotkut sanoo, että kristinusko toimii. Katsokaa tuloksia. Tai että vahvin todiste siitä, että Jeesus on totta, on se, että on saanut itse kohdata Jeesuksen omassa elämässä. Ja se on ihan hyvä vastaus. Kyllä mäkin ajattelin, että kun katson elämää taaksepäin, niin näen siellä paljon Jumalan johdatusta, varjelusta ja huolenpitoa. Mä oon saanut jotakin muuta kuin olisin ansainnut. Mä oon saanut paljon, paljon parempaa ja näen siellä Jumalan kosketuksen mun omassa elämässä. Mutta sitten en tiedä, onko se semmoinen perustelu, joka vakuuttaa muut. Toinen tapa vastata voisi olla vertailla maailman uskontoja. Mä oon ymmärtänyt, että kaikki maailman uskonnot perustuu siihen, että ihminen nousee alhaalta ylös. Ihminen jollakin tavalla tekee jotakin, jotta hän pääsee Jumalan luokse tai hän saavuttaa jotakin. Ihminen mietiskelee niin pitkään, että valaistuu, saavuttaa jonkun pelastavan tiedon tai elää riittävän hyvin, noudattaa tiettyä lakia, elää tietyn elämäntavan mukaan ja sillä tavalla saavuttaa pelastuksen. Kaikki uskonnot on siis sillä tavalla samanlaisia. Paitsi kristinusko, joka ainoana uskontona perustuu siihen, että jotakin tapahtuu ylhäältä alas. Jeesus tulee ihmiseksi, Jumala tulee ihmiseksi ja kohtaa ihmisen alhaalla. Jumala pelastaa ihmisen. Voisi ajatella, että koska kaikki muu on samaa, mutta yksi on erilainen, niin voi olla fiksua uskoa, että se yksi on sitten se totuus näiden muiden joukossa. Lisäksi kristinuskolla on aika hyvä selitys näiden muiden uskontojen olemassaoloon. Me ajatellaan, että ihmisellä on luontainen taipumus ajatella, että mun täytyy ansaita pelastus. Ja se näkyy sitten näissä muissa uskonnoissa. Kolmas tapa vastata voisi olla sanoa, että katsopa mitä muut uskonnot opettaa Jeesuksesta. Monessa uskonnossa pidetään Jeesusta suuressa arvossa. Muslimit sanoivat, että Jeesus oli suuri profeetta. Ymmärtääkseni myös buddhalaiset ja hindulaiset pitää Jeesusta arvostettavana opettajana ja esikuvana. Mahdetaanko me sanoa tällä tavalla muiden uskontojen suurista rankareista? Jotakin erityistä Jeesuksessa siis on niidenkin mielestä, jotka ei usko Raamatun opettamalla tavalla. No mutta, mun oma vastaus olisi kans Jeesus. Katso, mitä evankeliumit kertoo Jeesuksesta. Siitä, minkälainen Jeesus oli, mitä hän teki, miten hän kohtasi ihmisiä, mitä hän opetti. Ja mitä kaikkea hän pystyy tekemään. Toimii minusta usein tosi odottamattomalla tavalla. Tekee jotakin sellaista, jota ei arvaisi. Ajattelen, että olisiko Jeesuksen opetuslapset, Genesaretjärven kalastajat tai muut ihmiset voineet keksiä tällaisen hahmon ja kehittää nämä kaikki kertomukset Jeesuksesta. En oikein usko. Mä opetan työkseni Karkun evankelisella opistolla Raamattukurssilla. Ja just tuossa pääsiäisen aikana luettiin Vanhaa testamenttia. Luettiin Jesajan kirjaa ja psalmeja ja toista Mooseksen kirjaa ja katsottiin, että mitä ne sanoo Jeesuksesta, mitä ne sanoo pääsiäisen vietosta ja miten se sitten linkittyy ja toteutuu Jeesuksen
ristin kuolemassa ja ylösnousemuksessa. Ja sieltä löytyi semmoinen kuin mielettömän monipuolinen, hienosyinen, taitavasti kudottu verkosto, jota mä ajattelen, että yksikään ihminen ei olisi voinut suunnitella, yksikään ihminen ei olisi voinut punoa. Se on niin monipuolinen ja kaunis ja hienovireinen ja jotenkin sellainen uskomaton, miten Vanha testamentti viittaa tulevaan Jeesukseen, miten Jeesuksessa toteutuu vuosisatojen vanhat ennustukset ja profetiat niin, ja ennakkokuvat. Mä ajattelin, että siinä on jotakin semmoista monimutkaisuutta ja kauneutta, jota ei yksi ihminen eikä moni ihminen olisi voinut yhdessäkään niin kuin saada aikaiseksi. Tai sitten pääsiäistunnelmissa, kun ollaan, niin ensimmäinen pääsiäinen. Mitä tapahtui Jerusalemissa silloin noin vuonna 30? Käytännössä kiistaton historiallinen fakta on se, että tämmöinen kaveri, tämmöinen ihminen kuin Jeesus Nasaretilainen eli, kierteli ja opetti ja sai opetuslapsia, sai suosiota, vietti pääsiäisen noin vuonna 30 Jerusalemissa ja herätti siellä juutalaisen eliitin huomion ja pahennuksen. Ristinnaulettiin kaupungin ulkopuolella ja kuoli. Sitten on samalla tavalla käytännössä kiistämätöntä faktaa tutkijoiden mielestä, että Jeesuksen ensimmäiset opetuslapset, he pelästyivät ja pakenivat paikalta, luuli, että kaikki toivo on menetetty, mutta sitten myöhemmin väittivät kohdanneensa Jeesuksen ylösnouseena, lähti levittämään tätä sanomaa kaikkialle ja olivat valmiita julistamaan tätä evankeliumia ylösnouseesta Jeesuksesta kuolemaan saakka ja usein rajun ja häpeällisen ja kivuliaan kuoleman uhallakin. Mä oon joskus sanonut riparilla tai jossain muissa yhteyksissä, että sitten kun joku selittää mulle, että mitä silloin tapahtui muuta kuin se, että Jeesus nousi kuolleista. Jollakin toisella tavalla kuin se, että opetuslapset todella kohtasi ylösnousseen Jeesuksen, niin sitten voidaan miettiä, että josko sittenkin joku toinen uskonto voisi olla totta tai toinen maailmankatsomus voisi selittää kaikkea, että mitä me koetaan paremmin kuin kristinusko. Siihen asti mä ajattelin, että mä pysyn kristittynä ja olen tässä aika turvallisin ja luottavaisin hyvillä mielin. Että jos meidän uskonnossa on ainoa kaveri, joka on noussut kuolleista, niin kyllä mä laitan kaikki rahat kiinni tähän. Tässä oli tämän kerran OSP. Palataan taas asiaan.